Niin, eli miten sä TPS-perheeseen aikana olet liittynyt? No joo, no tota, aikanaan kun Ruotsissa palattiin silloin 80-luvun lopussa, niin taisin ehdi yhden syksyn pelaa Nappuraliigaa, mutta siitä heti sitten mentiin tota, niin Tepsin D-junioriharjoituksiin ihan niin kuin 12-vuotiaana taisi olla ikää. Ja tota, niin koko se junnusysteemi käytiin läpi vain D, C ja B ja A-junnut. Ja aika nopeasti itse asiassa, kun B-junnoihin oli mukaan, niin sitten se A-junnun aika oli vähän semmoista, se ei nyt ollut ihan niin, kuin niin vakinaista, koska mä olin sitten jo edustuksen mukana. Että, mutta siitä on lähtenyt ihan niin kuin tiiäks, pojan tuommoiset pienet puolikasvuiset pojasta on niin kuin ollut mukana. Että, tota, se pitkä tie se oli, mutta tota, no, niin oli ihan oli hauskaa ja kivaa ja ihan hyvä jälkeenkin on tullut. Mitä tepsiläisyys sulle merkitti? Tepsiläisyys, no se on veressä. Isä aikana, äiti aikana, koko suku on tepsiläinen. Se on niin kuin, sanotaan, että maailmalla niin kuin suku syntyy johonkin tiettyyn seuraan, niin kyllähän se on niin kuin tepsiläisyys ilman muuta ollut mulle. Että, tota, aina on lähellä sydäntä, sydänpelissä niin sanotusti, niin tota, on, se on vaikea mun mielestä selittää, että se on niin kuin tuolla sisällä sydämessä, että ei se ole vaikea niin kuin sanoin kuvailla mun mielestä. Mitä tepsiläisyys on? Tepsiläisyys? No, tepsiä, en mä voi sanoa, että se on turkulaisuutta samalla, mutta se on, mutta totta kai täällä on muita seuroja. Ollut kautta historian, mutta sanotaan, että Tepsi on se yksi ainoa seura varmaan, mikä on niin kuin koko sen historian kattanut siitä lähtien, kun Tepsi on perustettu vuonna 2022. Eli sanotaan näinpä, että syvät perinteet ja tämmöinen uskollisuus ja niin kuin lojallisuus seuralle ja muuta, että on, niin kuin, on mennyt hyvin tai huonosti, on aina niin kuin ollut kumminkin, että ei ole vaihtanut seuraa, ei ole vaihtanut niin kuin lojallisuutta, että on kannattanut mitään muuta paikallista seuraa. Että se on se, mitä maailmallakin, että ollaan uskollisia seuralle, että kävi, miten kävi, niin silloin on kumminkin niin kuin kannattamassa ja tota, kannustamassa. Oletko se tepsiläinen myöskin ulkomailla? Olen. No, pakko myöntää, että ei välttämättä aina tule seurattu niin kuin näitä tuloksia ihan riittävän hyvin, mutta kyllä Kiinasta aina, tota, no, niin varsinkin Suomeen tulee, niin kyllä mä sanotaan näin, että jos matsi on Turussa, niin käyn katsomassa. Aivan varmaan. Sulla on kristallipallo oma, ikioma. Kato sinne ja kerro, miltä näyttää Turun palloseura vuonna 2022. No mä toivoisin, että olisi niin kuin asetelma, olisi, että taisteltaisiin tuosta niin kuin Veikkausliigan mestaruuksista niin joka vuosi, että se olisi se, mihin pitäisi pyrkiä. Ja, mutta se ei ole helppoa, se on kumminkin siellä muilla seuroilla hyvät resurssit ja on, tota, on kumminkin taloudellinen tilanne, mikä on, niin se sanotaan näinpä, että mä uskon kumminkin, että se niin kuin tämmöinen niin kuin, perusta, niin kuin, että täällä on, käy kumminkin ihmisiä peleissä ja muuta, että se on tämmöinen semmoinen perustan, että seura tulee aina menestymään ja tota, mä luulisin, että kumminkin niin kuin, että tullaan aina taistelemaan niin kuin siellä ylemmällä puoliskolla Veikkausliigaa. Kyllä mä luulen, että sen verran perinteitä ja halua, että seura menestyy. Tota, eli se, missä nyt 2000-luvun kun on menty siitä, kun päästiin Veikkausliigaan takaisin, niin tota, se jatkuu.